Terve. Tässä sunnuntaina pihalla käveleskellessä, niin pohjii, että mikä olisi semmoinen seuraavaksi kiinnostava projekti, minkä aloittaisi tekemään, kun saa tuon asfalttivinkkuauton ja rusina pullan valaamiksi, niin mäpä näytän teille tästä takapihalta vähän tiiseri, mistä sitä lähettäis liikenteeseen. Ja onhan tossa eeskin noita, mutta niin joku sieltä pitäis sitten ruveta tekee. On hieno valaametti. No niin, seuraavaksi saattakin kunniaa hypätä Mazdan moottorin matkaan. Eli tästä nyt pitäisi tehdä se kovatehoinen, vapaasti hengittävä siviilimoottori. Niin ruvetaan pistää se nippeleiksi ja kahtoo, mitä siihen kaikkia tehdään. Siinä olisi moottori pukisa nytten kiinni, niin no, tässähän on niin paljon kaikkia turhaa skeidaa tässä moottorissa paikallaan vielä, niin otetaan nyt no sähköhärpäkkeet ja imusarjat ja pakosarjat pois siitä. No, niiden irrotusta ei viihti kuvata, katsotaan sitten romulajästä, että minkä verran siitä jää romua, niin kuvataan sitten noita mielenkiintoisempia asioita, kun eihän tähän jää näitä mitään paikalleen. Niin ennemmin sitä itse moottorin sisäistä puolta sitten. Kappassa alkaa näyttää jo paljon enemmän moottorilta, kun on turhakkeita riisuttu siitä pois. Nythän siinä ei olisiko pintaa syvemmälle meno. Tuossa osat, mitä voi vielä hyödyntää siitä. Ja tuolla on jätekasa. Jos joku tuntee palavata tarvetta tämmöiselle Mazda-osille, niin ei muuta kuin viestiä vaan. Havaittavissa olettaisiin jonkun aikaa pian seissykin tämä moottori jossakin räystää alla, mutta ei se haittaa. Vielä näyttää kuitenkin ihan suht hyvältä. Ei muuta kuin lakki irti vaan siitä. Korjaan siis kansi irti. No niin, katsotaanpa. Lähteekö siitä kansi irti? Kui helposti. Siinähän voi olla vähän korroosion poikasta jo saakin vielä. Paukutetaan pultit irti. Tähänkin lyhempi jalkapaisto. Näköjään ei lähty. No, akkukinhan meillä loppuu justiin koneessa. Silläkään ne ei irtu. Haetaan vielä akku. No ei se kummattin. Avoimella auki, kun saa vääntää ihan. Tai siis ei aukea pulttikoneella, kun saa vääntää ihan kunnolla näitä. Mm.
Niinpä tässä sitten leikkien näppärää, kun laittaa kameran kuvaan, niin aina tapahtuu jotakin. Kaivoa mun veen tuota. No, sen näköiset männäppä. Siellä on tämmöisessä moottorissa. Aika ison näköiset kolot. Mut joo, tulee vähän erinäköiset paikalle. Vähän lohkosakin korroosiota ja rappua, niin joutaa porankimilliin yli koko. Tulee maukas. Rääpästäänpä sitten ihan lihoiksi, eli öljypohja pois ja männä pois sieltä, niin nähdään koko komeus ja sitten katsotaan vähän tuota kantta vielä lopussa. Semmonen öljypohja näköjään on Mazdassa. Tähän on ihan kilpamoottorityyliä. Tässähän on näköjään potentiaalia, kun on suunniteltu noinkin pitkälle. Vähän tuommoista lohkotukimaista paliikkaakin täällä. Tästähän voi tulla kova kampe. Kiertokangekin on ihan asiallisen kestävän näköistä. Tiedä, kannattaako niitä edes vaihtaa. Laakerikin olisi niin hyvä, että nekin menisi vielä, mutta eiköhän tähän moottorin pistää kaikki semmoset uutta. Vähän jo mitoin näitä mäntäjuttujakin tähän, niin varmaan joutuu vähän ottaa lohkosta pois. Tulee mäntä tarpeeksi korkealle, mutta sehän ei ole mikään ongelma. Ja jääpä kahtoon tuota kantta, niin sehän ne on aika makian näköinen. Venttiilikin on jotakin koko luokkaa äkkiä pitkällä silmällä, niin olisiko imu joku? Noin. 3-4 ja pako joku 2-8 ehkä suunnille. No, ne päätii tästä kohtaa ne irti niin tarkemmin, mutta niin. Eihän tää näitä yhtään pöllömmältäkö? Kahtoo tätä, tuohon menee aika suoraan tuonne venttiilille tosta tuo kanava. Näyttää ihankin potentiaaliselta vehkeeltä. Pakopuoli on vähän ovelan kiertävä tuolta, mutta varmasti sekin ihan hyvä, kun pikkusen näyttää pörrää sille, mutta niin. Kyllä mä sanoisin, että tämmöisestä moottorista varmasti saisi hyvää jokkismoottorinkin. Tässä kauhea siivohan tässä sai aikaan, kun levitti tämänkin tähän, mutta niin pitää ruveta puuhaa sitä, niin se saa pois tätä tallista. Niin kuin kaikki muunkin. No niin, ja siinä on polkastu Mazda nyt aluille ja sehän on oikein pukiisa, kun vähän paremman luokan moottori tulossa, niin ja ei ole ihan niin hätäinen projektikaan, niin kerkiä laittakin pukkiin välissä. Mut se oli semmonen jakso. Kommentoikaa toki, jos tollaset aihe kiinnostaa, että saa piettyä tilaa ja mielellään saa uusiakin. Mut eipä siinä. Palautetta saa aina antaa, että onko nämä täyttä kuraa nämä videot vai onko näissä jotain hyvää tai
oppiiko näistä mitään tai... Ja ainakaan kenenkään ei tarvitse tehdä sitä samoja virheitä, mitä mä tein, jos osoittautuu joku virhe liikkeeksi, niin näistä se ainakin sitä tietää. Se on moro, ja ei muuta kuin seuraavaan jaksoon.